meidän avaimet kolmioon, jos on yksi tyhjä huone. Meillä siellä kaikki valmiina, hei elämä, jos me on meidän luokse. Minä juoksen öisin täältä keskustaan, toisin kuin muu, en tullut mitään hakemaan. Mistä mä voin tietää, et oon jo nähnyt tarpeeksi? Voinko mä oikeesti löytää sut näin helposti? Mistä mä voin tietää, jos en oo ollut yksin? Pystytkö näkemään meidät kaksi loppuun asti? Soitan sulle, kun on reissussa, aina silloin tahdon takaisin sun luokse. Silti pelkään, että elämättä jää jotain tärkeää, jos on sun kanssa nää vuodet. Jos näitä mietin, onko meillä kaikki kohdalla, vai kuuluisko mun